Monialaisen asiakas- ja palveluohjauksen toimintamalli. Pohjois-Savon hyvinvointialueella on käytössä monialaisen asiakas- ja palveluohjauksen toimintamalli. Ammattilaisten velvollisuus on ohjata asiakkaita hyvinvointia ja terveyttä edistävään HYTE-toimintaan ja palveluihin. Toimintamallissa on 3 polkua. Kaikissa poluissa lähdetään liikkeelle hyvinvoinnin puheeksiotosta. Voit hyödyntää puheeksiotossa mitä sinulle kuuluu materiaaleja. Polku 1. Ohjaa omatoimiset digipalveluita käyttävät asiakkaat suoraan Oma Hyte-verkkosivulle, joka on hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen palvelutarjotin. Voit myös ohjata asiakkaan suoraan tuntemaasi HYTE-toimintaan. Polku 2 soveltuu asiakkaalle, jolla ei ole mahdollisuutta omatoimisesti etsiä tietoa Oma Hyte-palvelusta. Tarkista alueella toimivat matalan kynnyksen pisteet ja ohjaa asiakas saamaan tietoa itselleen sopivasta HYTE-toiminnasta ja palvelusta. Polku 3 on tarkoitettu asiakkaille, jotka tarvitsevat yhteydenoton ohjautuakseen HYTE-toimintaan. Kun käytät toimintamallia, asiakas saa tietoa HYTE-toiminnasta ja osallistumalla itselleen mieluisiin toimintoihin hänen hyvinvointinsa ja terveytensä kohenee. Hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on yhteinen tehtävämme.